Toimeksiantosuhteisen perhehoitajan sairausturva. Kela maksaa omavastuuajan jälkeen perhehoitajalle sairauspäivärahaa vuositulon perusteella tai vähintään vähimmäismääräisenä. Sairauspäiväraha korvaa sairausajan tulon menetyksiä. Päivärahan myöntämiseen ja määrään vaikuttavat, toimiiko perhehoitaja pää- vai sivutoimisesti, jatkuuko perhehoito perheessä sairausloman aikana. Päivärahahakemuksessa tulee osoittaa, miten hoidettavien hoito järjestetään sairausloman aikana. Kari toimii päätoimisena perhehoitajana Siirin kanssa. Karin vuositulo muodostuu perhehoidon hoitopalkkioista. Jos Karin hoitopalkkiot siirretään Siirille tai hoidettavat siirretään sijaishoitoon ja hoitopalkkion maksu Karille keskeytyy, Karin päiväraha maksetaan vuositulon eli hoitopalkkioista kertyneen ansiotulon perusteella. Jos Karille maksetaan sekä hoitopalkkioita että sairauspäivärahaa, päiväraha on vähimmäismääräinen. Isä on myyjä, jolla on perhehoidossa 2 lasta. Isän vuositulo muodostuu palkasta ja hoitopalkkioista. Jos isälle maksetaan hoitopalkkioita myös sairausloman aikana, sairauspäivärahan perusteena on vain myyjän työstä kertynyt vuositulo. Isän vuositulossa huomioidaan myös hoitopalkkiot, jos niiden maksu siirretään sairausloman ajaksi puolisolle. Huomio. Jos sairausloma johtuu perhehoitotehtävään liittyneestä tapaturmasta, päivärahan maksaa vakuutusyhtiö. Päivärahaa ei voi saada edes vähimmäismääräisenä yhtä aikaa hoitopalkkion kanssa. Jos hoitopalkkiot siirretään toiselle perhehoitajalle tai hoidettavat siirtyvät sijaishoitoon ja hoitopalkkion maksaminen keskeytyy, päivärahan perusteena on vuositulo. Hyvä käytäntö. Sijoittaja maksaa omavastuuajalta hoitopalkkion. Lisätietoja kela.fi. Perhehoitoliitto ry.